No niin, heippa ja minä olen alaviiva Agsumo. Siis pelkkä Agsumo, vaan tää alaviivat molemmissa kohdissa. Ja sitten minä ajattelin tehdä tän talon ja sitten myöskin laitan palautetta siitä, jos täällä rätisee ja rotisee ja näin vitustin. Ja sitten voisitte jättää palautetta, jos haluaisit tulla tähän videoon. Tähän videoon kyllä pääsee, jos itse haluaa. Ja, niin. Tähän videoon tosiaan pääsee, jos itse haluaa. Ja lähettäkää vaan palautetta sitten kellonai, koska se haluaa sitten seuraavan Let's Playn aikana tulla. Ja, niin, mutta yhtä aikaa tänne ei voi pakosti tulla, paitsi johonkin kohdissa. Teen videoita, jos siihen tulee niin isojakin rakennuksia mukaan, niin minä sitten taidan niin ottaa vähän enemmän kuin yhden tänne mukaan, jos kerran joku haluaa tulla mukaan tänne minun Let's Playhini. Kumminkin aluksi minä hakkasin puuta ja tein tähän talon ja siis tein talon tähän, anteeksi. Ja sitten voisimme hakata tästä vaikka tuollaisen rauhassa. Joo. No niin, kuoli. Nyt voisimme tehdä tähän pikkumökkiin. Tehdä ovi tähän ja joo. No niin, tehdään aluksi tähän talo. Ja on tällainen pikkumökki aluksi, mutta sitten kyllä teemme isompaa tonne vuoristolle, kun saamme mentyä sinne päin. Joo. Aluksi kyllä kaivelemme täällä. No joo, ei näitä siihen saa tähän laittua, mutta aluksi teemme näin. Tästä näin. Sitten teemme chestin. Vittu. Noniin. Vittu mä saan sen. Nyt menemme hakkaamaan puuta. Ja sitten kun olemme hakanneet puut, niin sitten menemme kaivamaan. Sitten kun löytyy ironia tai kultaa tai ihan mitä vaan, koaliakin tarvitsee, niin sitten kun sitä löytyy, niin siirrymme tonne vuoristoon ja teemme sinne talon. Sitten pitää hakkaa villaa, että saa sängyt ja sitten sängyn siis. Ja sitten pitää, ja siitä se lähteekin, ja sitten jos tänne tulee, niin ne voi tulla ihan kaikkia maailmasta vaan, jotka haluaa tulla. Että tuloo sitten vaan. Sanoo, että eka kyllä voitte sen lähettää mulle. No mä laitan tuohon lopuksi tuon minun hotmailini ja sitten voi sitten sinne vaikka laittaa, että mä
tuunailla, jos haluaa joku tulla. Niin laittaa sinne vaan, että joo mä voisin tulla nyt tänne jo silloin näin. Että kyllä sitten voisimme antaa ehkä, voimme antaa virallisen puhelinnumeron, mietitään me sitä hetken aikaa, tarvitaanko ja sitten voi soittaa vaan ihan reilusti vaan mulle, että mä haluan tulla sinne, niin ei siinä ole mitään pahaa. Joo, tosiaan tätä pitää. Joo. Nyt kun me saamme uunin, kun hakkaamme vähän tätä cobblestonea, niin saa uunin ja sitten saamme kivipikin ja vitsikö tätä sorraa pitäisi. No niin. Katsotaan tästä alusta zombin näköistä. Zombia. Joo. 17 koppista. Ei kyllähän sillä luulisi saa. Täällä kuuluu zombi. Missäköhän zombi on? Mä tehdään pikku base tänne alle. Sitten on hyvä olla täällä baseissa aina. Kyllä nyt joo. No niin, nyt saan uunin. Pikin ja lapion ja kaikki nämä. Mutta näin ja näin ja tarvii se skeleton. Saisit ottaa bombi. Ostaa yksi dakko ja näin. Näkyykö minä? Skeleton. Onko? Vittu, tuohan on kämpeisen vilka. Voi perhana, mennään sinne. Onko tuo oikeesti village? Voi vittu. Village, saatana. No tässä samalla näin. Sokeriruokaa. Saa vittu sokeri. Jaa, täällä ei varmaan kauheasti tykätä, että mä tuun tänne.
Joo, täällä varmaan tulee kyllä kuolema, mutta ei vittu, onko nälkä. Kato perhana ei. Ei vittu, kävikö tuuri. Nonni. Katos perhana. Mä jää tänne. Yöksi. Joo, tästä minä taidan lähteä, että terve. Joo.